No niin, täällä ollaan. Joo. Ajattelin tehdä tää video, vaikka nämä olosuhteet on nyt sit mitä on. Joo, edelleen on sängynritsa tossa ja kaikkea semmoista. Mutta Herra minut nosti. Ja sitten on yksi ihana Arja, niin tai monta Arjaa, mutta tämä mikä nyt on mulla kaverina tuo Facebook jäänyt sinne. Niin hän on semmoinen rukoilija, oikein esirukoilija. Hän on kauhean vaatimaton ja semmoinen nöyrä ja sillain. Ei nöyristele, mutta siis on semmoinen oikein ihana. Joo, ja sillain sitten. Niin kiitos hänelle. Ja sitten mä ajattelin, että onkohan mun vuokraisäntä ruvennut rukoilemaan, kun mä aina joskus sanon sille siitä rukouksesta jotain. Ja nyt lähti toi yläkerran kiusaaja ja huutaja ja kiitos Herralle, että hän parantaa ja vahvistaa meitä itse kutakin, jos me ollaan tuommoisessa tilanteessa elämässämme. Mitä sitten kelläkin on. Mutta se on tosi kurjaa sitten, kun se rupeaa häiritteen muita. Omaa elämisen tyyli. Joo. Tuntuu, että meni minne hyvänsä, niin kaiken näköistä tietynlaista niin kuin osoitetaan jotain mieltä. Vaikka en mä heille tehnyt mitään, enkä sanonutkaan edes. Mutta mä jotenkin niin kuin koen, että nämä on niitä semmoisia kouluja, mitä Herra antaa meille aika ajoin eri muodossa. Että me opitaan niin kuin ymmärtää se, että on kaiken näköisiä hyökkäyksiä sitten pidemmän aikaa tai näin niin kuin tuolla sotakentilläkin ihan fyysisesti. Niin sama se on hengellisessä elämässä. Mutta jos on itse semmoinen juoruja ja semmoinen niin kuin haistattelija tyyliin, että joo, sekin on semmoinen ja tämmöistä näin, niin en mä sitten tiedä oikein, miten sekin otetaan sitten ylhäällä taivaissa. Mutta Herra on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Joo. On ihanaa saada olla tiedostaa sen, että pääsee siihen asuntoon, mikä on meille valmistettu Jeesuksen omille. Hänhän meni tekemään meille sitä, valmistamaan meille sijaan, niin kuin hän sanoi. Ja se on toisessa käännöksessä, se on, että asuntoa. Niin mäkin sain semmoisen, silloin kun mä tulin uskoon, niin mä sain semmoisen kirjan eteeni. Ja sitten mä ajattelin, että jos mä tähän niin kuin kirjoitan sitten, mulla tuli niin kuin, ymmärsin jotenkin sillain. Ja sitten taas se oli niin kuin kauppakirja, niin mä ymmärsin. Ja sitten se oli ihana se talo, voi että se ei ollut mikään semmoinen, niin kuin käytetään sitä, mua oksettaa se sana hulppea. Mä en enää jaksa sitä. Joo. Mutta ymmärrän kyllä, että jotkut haluaa käyttää sitä ja se on, monille se on niin kuin semmoinen niin kuin toinen sana fine. Niin. Aina kun se oli se ulkomaalainen, se pastori vaimonsa perheensä kanssa täällä Suomessa, jonka kautta mä tulin uskoon, niin hän aina kysyi sitten englanniksi. Mä ymmärsin sen, että hän kysyy, että how do you do? Mä olin vaan aina vastasin, että I'm fine. Ja hän oli ihan erilainen kuin nämä suomalaiset jääpuikot. Anteeksi. Pyyhitään toi pois. Mä en osaa sitä laittaa sillä joitakin kohtia pois tai tällä. Mutta joo, kiitos. Sitä ei tarvi noterata. Joo, että no kuitenkin niin meitä on erilaisia. Toiset on semmoisia
Joo, no en mä sano sen enempää. Tulee tehtyä syntiä ennen kuin ehtii alkaakaan. Tässä on tämmöinen kohta Raamatusta kuin Matteus 11:28. En tiedä, onko tämä 38 käännöksestä, mutta tämä on kuitenkin Levähtäkää vähän Fredrik Wisloffin kirjasta ja se on tämmöinen sininen. Ja mun toinen aviomies, niin se luki aina aamulla tästä tämmöiset. No sitten se jäi kai hänelle tai jotain. Ja sitten mä joskus ajattelin, mä rupesin jotenkin kaipaamaan tätä kirjaa sitten, kun mä sanoin hänelle, että lue ääneen, että mäkin kuulen. Ja hän sitten lukikin ja sillä lailla. Ja jotenkin hän oli silloinkin niin semmoinen kauhea semmoinen, tämä möny vaan hänellä oli tämmöinen näyttö. Niin jotenkin mulle oli niin kuin semmoinen aina, että no enpä sano sen enempää. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Että sekin on, että miten Jumalan henkisen meille sitten avaa niin kuin syvemmälti vielä tämän työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Matteus 11 ja 28 jae. Siunatut vapahtajan kädet, tulkaa minun tyköni kaikki. Ei ainoakaan ole liian paha ja syntinen. Eivät kenenkään vaikeudet ole liian suuret, ei kukaan ole liian kova tai liian häilyväinen. Ei kenelläkään ole liian vaikea luonne. Ei kukaan ole liian suuri rikollinen. Tulkaa minun tyköni kaikki. Te, jotka teette työtä ja olette raskautetut, te, jotka kärsitte, te, jotka kannatte kuormia, te, jotka olette tehneet syntiä, te, jotka olette väsyneitä, te, jotka olette ajautuneet elämän vaikeuksien karikkoon, tulkaa minun tyköni kaikki. Minä annan teille levon. Täällä minun luonani on ymmärtämystä, anteeksiantoa, rauhaa. Täällä saatte avata sydämenne. Minä korjaan sen, mikä on särkynyt. Elämänne sotkuiset solmut minä avaan. Taakkanne saatte heittää pois. Sen, mikä on pahaa, saatte unohtaa. Täällä minun helmassani saatte oikein levätä. Tulkaa vain minun tyköni. Eikö se ole ihanaa, kun on paikka. Mäkin, kun mä tulin uskoon, että miten mä nyt sitten mihinkään tyköön menen, kun mä oon tässä sillain. Niin mihin mä nyt tästä, missä se nyt on mennä tykö? Niin. Mutta sitä oppii niin kuin ymmärtämään, että Jeesus kuulee ja Jumala kuulee kaikki sydämenlyönnitkin. Joo. Ja semmoinen lasten kaltaisten on taivasten valtakunta. Niin luen vielä uudestaan tämä. Mä luen tämän niin kuin mä vaan tästä avaan, niin tämä on 7. joulukuuta päivästä, josta mä niin kuin luen. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Matteus 11 ja 28 jae. Siunatut vapahtajan kädet, tulkaa minun tyköni kaikki. Ei ainoakaan ole liian paha ja syntinen. Eivät kenenkään vaikeudet ole liian suuret. Ei kukaan ole liian kova tai liian häilyväinen. Ei kenelläkään ole liian vaikea luonne. Ei kukaan ole liian suuri rikollinen. Tulkaa minun tyköni kaikki. Te, jotka teette työtä ja olette raskautetut, te, jotka kärsitte,
te jotka kannatte kuormia, te jotka olette tehneet syntiä, te jotka olette väsyneitä, te jotka olette ajautuneet elämän vaikeuksien karikkoon. Tulkaa minun tyköni kaikki. Minä annan teille levon. Täällä minun luonani on ymmärtämystä, anteeksi antoa, rauhaa. Täällä saatte avata sydämenne. Minä korjaan sen, mikä on särkynyt. Elämänne sotkuiset solmut minä avaan. Taakkanne saatte heittää pois. Sen, mikä on pahaa, saatte unohtaa. Täällä minun helmassani saatte oikein levätä. Tulkaa vain minun tyköni. Joo, että tämä on niin ihana. Tämä kohtaa, niin kuin mä muistan aina tästä sydämestä, että kun mä olin tullut uskoon, niin täällä saatte avata sydämenne. Minä korjaan sen, mikä on särkynyt. Mikä on särkynyt. Sehän on niin kuin semmoinen tavallaan lääketieteellinenkin nimi, särkynyt sydän. Mutta mä tulin uskoon tosiaan silloin, niin sitten se julistaja sanoi tai se pastori, että antakaa nyt se sydän Jeesukselle. Säkin voit sen tehdä nytte. Niin ojentaa se, mikä on mennyt rikki. Ja kaikki se semmoinen kovuus, kun ei pysty itsessään antaa anteeksi, kun on niin pahasti sanottu ja loukattu. Ja se on likaantunut, tuolla on jopa kiroilua ja kaiken näköistä pahan puhumista ja kaikkea. Ja tulee puolustamista niin kuin se toinenkin ja kaikkea semmoista. Mutta kuitenkin niin mä näin oman sydämeni kanssa, että se oli ihan tallottu siellä likaisilla lattioilla, kun kokoussaliinkin kun meni. Niin sitä vaan potkittiin siellä ja se oli ihan semmoinen se mun sydämeni. Ja sen mä sitten otin mitkä ihmiset oli se rikkonut ja potkinut ja tällä halveksuneet ja näin. Niin sen mä sitten otin ja sitten mä niin kuin näin Jeesuksen siinä ja hän ojensi mulle kätensä ja mä sain antaa hänelle sen mun rikkinäisen ja likaisen sydämeni. Ja niinhän mä ajattelin sitten, että hän puhdistaa sen, mutta ei hän tehnyt niin, vaan hän antoi mulle uuden sydämen, uuden lihasydämen. Se on niin kaunis, kun se on uusi ja puhdas. Se ei ole niin kuin mitään muuta kuin sen, minkä Jeesus antaa täydellisenä. Uusi sydän. Hän antaa uuden sydämen. Ja mä oikein koin, kun se laitettiin tänne, semmoinen viileä, ihan fyysisesti viileä, kun se laitettiin tonne mun sisimpään. Ja me Jumalan lapset saadaan itse kukin kokea semmoista, kun me halajataan niin kuin kuulla ja nähdä niin kuin Jumalan tekoja meidän elämässämme ja toisten ihmisten kautta ja meidänkin kautta. Että miten vaan Jumala hyväksi näkee. Ja mä olin niin onnellinen, kun mä muistan, kun mä juoksin kotiin, kun mä olin niin onnellinen. Mä ajattelin, että mulla on nälkä. Joo. Niin kuin Jeesus sanoi, että teillä oli nälkä, niin minä annoin teille syödä. Hän oli siellä niin kuin yksin, kun oli ne opetuslapset siellä kalastamassa väärään aikaan ja heittänyt verkotkin ihan väärälle puolelle, vaikka oli kalastajia. Ne teki kaikki vääriä päin. Niin Jeesus sitten huusi sieltä, että heittäkää ne verkot toiselle puolelle.
Sitten ne heitti, tuli valtavan, kuinka paljon se oli. Siellä on se määräkin Raamatussa lukee, että kuinka monta kalaa tuli. Jostain syystä ne oli laskettu. Joo, ja en tiedä, oliko se joku Jumalan juttu sillä että kun kaikki ihmiset aina tutkii, no mikähän tässä nyt on, mutta se voi ihan oikeasti kans olla, että siinä on niinku semmoinen, että Jumala avaa sitten niitäkin asioita niin kuin hyväksi näkee. Joo. No, sitten sanoi, että Jeesus varmaan katsoi, että ei tosta sen kummempaa, että tulkaas nyt tänne sitten. Ja Jeesus oli paistanut siellä jo valmiiksi ne kalat ja oli niin hyvä ateria siellä sitten Jeesuksen kanssa. Joo. Oi, että me saadaan aterioida hänen kanssaan, kun me tullaan uskoon, niin saadaan aterioida. Et sillain, että tiedätkö sä, kato, kun on tehty hyvät kaupat, niin sit saadaan aterioida. Jeesus puhuu meidän sydämelle ja me saadaan puhua hänelle. Ja sitten Jeesus alkaa puhumaan niitä asioita, että mitä sinä haluat ja mitä sinä tahdat. Ja sitten ensin sä et uskalla sanoa mitään hölynpölyä niin sanotusti, vaan sitten sä yrität olla semmoinen, että mitä ikään kuin Jumala odottaa sun sanomaan, semmoista tosi tärkeää. Mutta Jumalalle on kaikki tosi tärkeää, mitä meillä on. Niin kyllä ne sitten rapisee sieltä pois semmoiset, mitkä ei ole tärkeitä. Ja sitten mut ei pidä niinku uskaltaa, tai pitää uskaltaa siis olla se, joka on. Eikä sitten semmoinen, että no näin on oikea uskova vastaan tällä. Ja näin käyttäytyy oikea uskova. Vaan pitää olla se, joka on. Ihmisten edessä ja Jumalan edessä. Joo, kyllä. Ja sitten Jumala opettaa myös niin kuin meitä semmoiseen tylsyyteen, kun on tylsää, että ei me nyt saadakaan aina sitä karkkia sieltä kiskalta hakea. Ei me saadakaan aina sitä namirahaa niin sanotusti ja ostetaan aina niitä kaiken näköisiä semmoisia. Ei siinä mitään pahaa ole. En mä tiedä syökö Jeesus karkkia, mutta kumminkin niin kuitenkin niin kaikkia saa, niin kuin Paavalikin sanoo, Raamatus lukee, että ostakaa kaupasta kaikkia, mitä siellä on. Ja lihatiskiltä myöskin. Niin, joo, sillain sitten. Joo, mulla on aikamoiset taas ollut täällä. Elo tää juoksu haudoissa on. Joo, niin varmaan itse kullakin niin kuin uskovaisella on semmoista ja tämmöistä. Mutta on ihanaa, kun Herra antaa meille uusia alkuja. Tulee uusi alku, uuden alku. Ja saadaan sitä sitten niin kuin ajatella siinä pellon pientareella, kun ne rupeaa nousemaan sieltä. Ne tämmöiset taimet ja tämmöiset. Mitä on se nyt, pottuja vai mitä sinne sitten on? Onko ne rikkaruohoja, mitä sinne sitten on istutettu, että lustetta vai mitä, kun vihollinen tulee sinne ja kylvää lustetta, niin sitten me vaan katsotaan, että no siellähän se nyt kasvaa sitten ja täytyy perata pois semmoiset anteeksi antamuksella ja itselle ja muille. Joo, ja kiittää Herraa siitä, että hän on antanut väkevät niin kuin voimasanat, että ne hävittää sen vihollisuuden sieltä meidän uusista aluista. Ettei ne tuhoa meidän uusia alkuja. Täytyy olla tosi, ettei halla vie. Joo. Että niin kuin pieni vauva kestänyt siihen kedolle jätetä. Tai johonkin. Että heippaat kasva siinä nyt sitten, että mä tuun kattoo sitten 2 vuoden päästä, että miten menee. Jaha, et vieläkään osaa puhua. No mä tulen sitten takaisin joskus. Että ei niin kuin Jumalakaan sillä tee. Tosin me voidaan olla niin kuin ottolapsia tai semmoisia, kun äitikään ei ollut ihan varma, että mitä se tekee mulla, niin sitten se oli jättänyt mut sinne vähäksi aikaa ja
Ja joo, tuli sitten hakemaan mut jossain vaiheessa ja sillain sitten. Joo. Mut ei meillä semmoista sidettä, tiedätkö sä, ollut, kun hänellä oli itsellä niin rikkinäinen se juttu ja hänen oma äitinsä. Mut sitten äitin äiti Johanna oli rukoileva ihminen ja oliko niillä 15 lasta. Ja niiden mies oli niinku, tai siis se oli niinku kalastaja. Niin. Niin siinä yritti elättää sitten kaikki ne. Joo. Ja hän teki niinku vaatteitakin sitten lapsillensa ja Pärin suku oli kyllä semmoinen tai on semmoinen kyllä, että se vaan menee ja huitelee ja tämmöistä. Mutta sitten tämä Johanna äiti siellä siunauksena, niin kuin siunaus on niin kuin muhun asti ja äitiin asti, niin kuin äitikin oli rukoilevainen, vaikka olikin kova menee ja sellainen, että ei olisi mun mielestä saanut sillä lailla, koska se vahingoittaa kanssa, että jos oma äiti käyttäytyy niin kuin huonosti, niin se vahingoittaa myöskin, se voi olla osa niin kuin koulukiusaamistakin, en mä tiedä siis, mutta kyllä äiti yritti pelastaa, se tuli sinne kouluun vastaan joskus ja mä olin alaluokilla vielä ja potkukelkalla tuli sanoa, että Brittan isä on poliisi. Yritti sitten omalla laillansa niin kuin auttaa mua siinä, kun ne kiusasi mua. Ja no ei se auttanut, se varmaan vaan ehkä, en mä tiedä, muista enää pahensiko se vai mitä se teki. Mutta. Ja sitten yhden niin kuin, sisaruksien, niitä oli 3 siinä samalla luokalla, niin isä tuli sinne eteen puhumaan ja ei se mikään auttanut, tiedätkö sä. Se oli varmaan, se on yleensäkin sanotaan näin, että minkälainen johtaja on, niin että jos se sallii tämmöisiä näin, että kyllä se olisi pitänyt sen kansakoulun opettaja, kun se oli muuten, se oli niin kuin sai vuoden opettaja, sai jonkun tämmöisen palkinnon tai jotain. No olihan se siis sillain niin kuin hyvä, mutta kyllä se niin kuin valikoi kyllä niin kuin joku oli lellikki ja joku ei ollut ollenkaan ja niin kuin se ei jakanut oikein tasaisesti sitä, mutta ei se toisaalta minuun sit häirittynyt. Mä laitoin joskus parfyymiä sitten, kun mä sain semmoisia pieniä näytepulloja. Mä rakastin vieläkin tykkäisin, mutta en voi, koska mä olen niin kuin herkistynyt, niin kuin, miten sitä sanotaan, että ei voi käyttää niin kuin enää niitä. Niin ne sanoi, että navetan sontakin haisee paremmalle kuin parfyymit. Mä tulin sitten, mä tuoksuin niin hyvälle sitten, kun mä olin siellä luokassa omasta mielestäni. Ja niin, oli se kyllä. Istu siellä. Se oli tosi siistiä tämmöinen, että se piti siitä huolen, että meille, että kädet pulpetille ja että kynnenaluset oli puhtaat ja näin, että katsottiin ja semmoista. Se istui siellä sitten ja naurattiin. Aina niin kuin sillä ei nyt mitään ääneen, mutta kuitenkin niin kuin se villahousut näkyy. Mutta sekin oli hyvä esimerkki siitä, että miten niin kuin käyttäydytään tai tällä kun on kylmät vuodenajat, kun silloin oli hameet päällä, niin joo, mutta se oli tosi siisti aina. Ja sillä sitten. Mutta kyllä se naisti siitä, että ketä se niinku suosi ja ketä ei. Että. Joo. Sitten semmoista joo. Niin, mutta sitten että saa mennä niin kuin Jeesuksen tykö. Mäkin aina rukoilin sitten, että älä tapa noita kiusaajia, kun mulla oli niitä kiusaajia siellä niin paljon. Niin älä tapa niitä Jumala, mutta
pistä ne muuttamaan pois. Mutta ei Jumala niitä pistänyt muuttamaan pois, että kyllä Jumala niin kuin opettaa meitä elämään kaikkineen päivineen. Mutta sitten tulee päivä päivien joukossa, että kun pois alta risut ja männynkävyt, kun mennään kuule. Että Herra antaa sitten meille sen tasaisemman tien ja polun, jossa ei ole sillä tavalla kiviä. Ja enkelvartio käy teilläni ja teilläsi. Hän aina suojelee ja varjelee meidät kaikesta pahasta, ellei me nyt sitten välttämättä mennä niin kuin oikein siis sinne. Että kyllä siinä sitten on seuraukset aina, jos me valitaan väärin. Että joo. Mutta on ihanaa mennä Jeesuksen luokse, koska hän antaa sen levon ja sen rauhan. Hänen luonaan on se. Tietysti se tunne-elämä on semmoinen justi, jos ei meillä ole vielä pyhää henkeä, niin silloin se tunne-elämä, se lihallisuus meissä niin kuin ottaa herkästi ylivaltaa. Uskovillakin joo, mutta sitten niin kuin siinä laulussa, että hengen voimaa sitä tarvitaan. Hengen voimaa yhä uudestaan. Jumalan kansa vyöttäydy voimaan. Hengen voimaa pyhän karitsan. Tulta taivaan, tarararatta. Joo, ja sillä lailla sitten, kun itse vaan niin kuin on, ja sillain, että menee, että niin kuin tosiaankin, sitten niin kuin ottaa semmoisen huomioon kanssa, niin kuin mä huomasin, että jos mä oon jotakin kohtaa niin kuin semmoinen kova tai tämmöinen jotenkin, vaikka en sanoisi, mutta olisin niin kuin jotenkin muuten semmoinen, niin mä saan sen sitten kanssa jossain vaiheessa tulee takaisin. Niin kuin bumerangi, että joo, näin on. Nämä on ihania nämä tekstit, mitä näissä on, että tulkaa minun tyköni, kaikki työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Matteus 11 ja 28 jae. Että on hyvä niin kuin muistaa se, että ei ainoakaan ole liian paha ja syntinen. Eivät kenenkään vaikeudet ole liian suuret, ei kukaan ole liian kova tai liian häilyväinen. Ei kenelläkään ole liian vaikea luonne. Ei kukaan ole liian suuri rikollinen. Tulkaa minun tyköni kaikki. Kyllä Jeesus on ihana. Joo. Ja sitten hän johdattaa meitä, kun me rukoillen kuljetaan, niin hän on luvannut johdattaa meitä. Että on hyvä niin kuin aina odottaa, ettei mene niin kuin Jeesuksen ohitte, että minä menen tänne, mä haluan ja tahdon ja tietysti me voidaan mennä ottamaan, mutta mitkä ne seuraukset on sitten, jos ei ne tule Jumalalta. Että se on tärkeää, että me niin kuin kuunnellaan puhumisessa ja kaikessa, että me maltettaisiin olla sillä lailla, ettei se vaan niin kuin tulisi tuolta noin. Niillä on sitten se sanoissa on hirveä voima. Ja sitten se, että millä lailla sanoo tois. Siunausta, sitten ajatukset on, että mikä toikin luulee olevansa. Että Jumala näkee ja kuulee kaiken salatuimpaan saakka. Että on hyvä niin kuin tehdä tiliä sit Jumalan edessä, että anteeksi, että mä oon tällä niin kuin ajatellut taas ihan vääriä ja mitä sattuu. Ja valitsee siunata semmoista ihmistä, joka on niin kuin tosi ilkeä sulle. Niin valitsee vaan siunata. Niin. Että se on kaikkein paras, koska se tulee sitten takaisin, se siunaus kanssa. Et jos opettelee vielä sen sydämestään siunaamisen, se on tosi vaikeaa. Aloittaa siitä, että minä valitsen siunata, vaikka mä inhoan ja mä vois sietää tuota ihmistä, niin valitsen siunata häntä. Joo. Hei hei.